No niin, lähdetään testaamaan tämmöstä juttua. Meillä on loisteputki valaisin. Siihen syttyy valo, niin kuin varmaan hyvin huomaatte. Otetaan lamppu kiinni ja kupu irti ja putki käteen. Kuten näette, ehjä loisteputki. Sitten ei kun mennään. Ulkona on aavistuksen kylmä, joten ainakin kengät on hyvä pistää jalkaan. Nyt on tosiaan testissä, että syttyykö loisteputkilamppu. Pätkii tää kuva aivan tajuttomasti. Pätkii kuva. Ei pätki. No, ei sitten pätki. Syttyykö tavan loisteputkilamppu 27 megahertsillä eli 11 metrin bandilla, kun putken asettaa antennia vasten? Kokeillaan. Tehdään näin. Edelleen sama loisteputki, joka juuri äsken oli valkeissa tuolla keittiön puolella. Lainaamme lähimmän kaverin autoa tästä. Ja laitamme länkyn tulille. Kanava 31 on ihan hyvä. Kutsukanava. Mikrofoni esille. Loisteputki antenniin. Ja tadaa! Voihan vitaalissa toimii. Kyllä, myytti on murrettu. Toimii.